Ja matka jatkui Onni Määttäsen haudalta Ilomantsin Pötönkankaalta noin 100 kilometrin päähän Lieksaan Mähkön hautausmaalle Jorma Hämäläisen haudalle. Huomio katse oikeaan. Päin! Mannerheim-Ristin ritari kapteeni Jorma Hämäläisen muistoa kunnioittaen laskuvarjojääkäri Kilta. Kapteeni Jorma Hämäläinen, Mannerheim-Ristin ritari numero 49. Jorma Hämäläinen syntyi 23. päivä syyskuuta 1918 Lieksassa. Hänen puolisonsa oli Eeva Mirjam Lahtinen ja heille syntyi 3 lasta, Salme Anneli, Anja-Riitta ja Eero Tuomas. Kesällä 1941 Kornetti Hämäläinen teki ensimmäisen kaukopartioretkensä 22. päivä kesäkuuta 1941, jolloin Saksa hyökkäsi Neuvostoliittoon. Kornetti Hämäläinen vapaaehtoisine komennuskuntineen, johon kuului 15 miestä, lähti Saksasta sitä varten saapuneella vesitasolla suorittamaan miltei mielikuvituksellisen vaikeaa ja uhkarohkeaa hävitys- ja tiedustelutehtävää Stalinin kanavalle. Saksalainen kuljetuslentue teki kuitenkin karkean suunnistusvirheen, jonka seurauksena partio laskettiin kokonaan väärään paikkaan, eli noin 100 kilometriä syrjään tavoitteesta. Tämän onnettoman erehdyksen johdosta Hämäläisen komennuskunnalle ei jäänyt edellytyksiä päätehtävänsä suorittamiseen. Noustessaan maihin erään tuntemattoman järven rannalle, kaukana kanavan takana, lähes 250 kilometrin päässä Suomen rajasta ja omista joukoista, täysin mukana olleiden karttojen ulkopuolella, komennuskunta oli jäänyt alttiiksi miltei varmalle tuholle. Myöhemmin selvisi, että laskeutuminen oli tapahtunut lähelle Karhumäen suurta varuskuntaa, jossa se oli havaittu ja sen johdosta oli pantu toimeen asianmukainen hälytys. Selvittyä lentokoneesta kahlaamalla maihin vyötäröä myöten märkänä, komennuskunta sai kohta kimppuunsa paikalle rientäneitä NKVD:n sisämaan vartiojoukkojen partioita, joilla oli mukanaan sotakoirat. Mutta huolimatta näiden vihollisen valiopartioiden kiihkeästä taka-ajosta, jota kesti useita vuorokausia ja johon osallistui vihollisen lentokoneitakin, Hämäläisen onnistui säilyttää kylmä harkintakykynsä järkkymättömänä. Ansoilla, väijytyksillä ja tuliylläköillä hän tuhosi ja harvensi ylivoimaisen taka-ajavat vihollispartiot koirineen, ylitti taitavasti kanavan ja eksytti lopulta vihollisen. Päästyään irtautumaan vihollispartiosta, Hämäläinen johti komennuskuntansa kohti Suomen rajaa ja tiedusteli poikkeamalla asutuskeskuksiin ja puhuttamalla paikallisia asukkaita. Tämä Kornetti Hämäläisen ensimmäinen kaukopartioretki, huolimatta päätehtävän epäonnistumisesta, antoi erittäin tärkeitä kokemuksia ja viitteitä, jotka ovat olleet pohjana alatoimiston partiotoiminnan myöhemmässä järjestelyssä. Vihollinen kohdisti tähän Kornetti Hämäläisen retkeen myös suurta huomiota, sillä sekä Moskovan tiltu että eräs vihollisen virallinen tietolähde ilmoittivat komennuskunnan tulleen tuhotuksi.
Tosiasiassa komennuskunta yhtä kaatunutta ja yhtä kadoksiin joutunutta lukuun ottamatta palasi lähes 3 viikkoa kestäneen matkan jälkeen onnellisesti omille linjoilleen. Esittäessään Mannerheim-ristiä luutnantti Hämäläiselle 12. joulukuuta 1941 tiedustelujaoston päällikkö eversti Lars Melander totesi muun muassa seuraavaa. On huomattava, luutnantti Hämäläinen on näillä erämaaretkillään usein ilman muonaa vihollisen taka-ajamana liikkunut vihollisen selustassa lähes 70 vuorokautta, eli hyvän joukon yli 2 kuukautta mitättömin tappioin ja suorittaen samalla hänelle uskotut tehtävät mitä esimerkillisimmin. Ylipäällikkö nimitti Hämäläisen Vapauden ristin 2. luokan Mannerheim-ristin ritariksi päivämäärällä 27. päivä helmikuuta 1942. Nimitysperusteluissa on mainittu muun muassa seuraavaa. Pitkällä kaukopartioretkillä Jorma Hämäläinen on aina järkähtämättä pyrkinyt päämäärään sekä suorittanut hänelle annetut tehtävät esimerkillisellä tavalla huonoimmissakin olosuhteissa. Hän oli retkillään miestensä ihannoima päättäväisyytensä, sisukkuutensa, kestävyytensä ja neuvokkuutensa ansiosta. Hän ei koskaan aliarvioinut vihollista ja mainitsi usein lähimmille miehilleen. Jos sissi menettää todellisuutensa tajun, hän menettää myös henkensä. Hänen miehensä taas olivat sitä mieltä, että mentiinpä miten tukaliin paikkoihin tahansa, niin kyllä Hämäläisen Jorma tuo heidät kaikki terveinä takaisin. Ensimmäisen retkensä jälkeen Jorma Hämäläinen toimi osasto Marttinassa. Siellä ollessaan hän teki kaikkiaan 10 kaukopartiomatkaa, joista viimeisen heinäkuussa 1942. Tällä reissulla hän loukkasi jalkansa liukastuttuaan kalliolla. Hämäläinen oli loukkaantumiseensa mennessä eniten partiomatkoja tehnyt partionjohtaja osasto Marttinassa. Tämän jälkeen Hämäläinen toimi erityistehtävissä osasto Marttinassa ja erillinen pataljoona 4 aina tammikuuhun 1944 asti. Hämäläinen siirtyi jalkaväkirykmentti 10 3. pataljoonaan 12. tammikuuta ja palveltuaan siellä kuukauden hän siirtyi edelleen erillinen pataljoona 7 2. komppanian päälliköksi. Komppanian päällikkönä toimiessa hän johti 2 partiomatkaa, joista toinen oli rutiinimatka huhtikuussa, mutta toinen oli vaativa ja tuloksiltaan onnistunut 4 vuorokautta kestänyt tiedustelu- ja tuhoamispartio 14. divisioonan sivustaan elokuun puolivälissä. Hämäläinen ylennettiin kapteeniksi 27. päivä elokuuta 1944. Hän kuitenkin sairastui ja vietti pitkän jakson eri sairaaloissa elokuun lopulta aina joulukuun puoliväliin asti. Sotien jälkeen hän hankki elantonsa maanviljelijänä. Jorma Hämäläinen ei koskaan toipunut sodan rasituksista ja hän kuoli varsin nuorena 14. päivä huhtikuuta 1962. Hänet on haudattu Lieksaan Mähkön hautausmaalle. Mulla on nyt 5000 kilsaa öljyvaihtoa. Sehän on joskus sellainen. Hannuksen piilopirtti oli hyvä huoltopaikka sateisen ajopäivän jälkeen. Saatiin siellä kaikki vehkeet hyvissä tiloissa kuivaksi ja olipa meillä savusaunakin lämmitettynä. Ja aamulla meillä oli sitten noin puolen tunnin ajomatka Ouluun Intiön hautausmaalle.
Mannerheim-ristin ritari kapteeni Arvo Mörön muistoa kunnioittaen. Laskuvarjojääkäri Kilta. Kapteeni Arvo Mörö, Mannerheim-ristin ritari numero 87, syntyi 3. päivä heinäkuuta 1914 Kivennavalla maanviljelijäperheeseen. Isä Tuomas ja äiti Helena saivat 7 lasta, joista Ami yhdessä kaksoissisarvensa Elvin kanssa olivat nuorimmat. Perhe hankki 1920-luvulla myös linja-auton, jolla voitiin ihmisten lisäksi kuljettaa rahtia. Amin vanhemmat veljet pyörittivät linja-autoliikennettä, mutta Ami osallistui toimintaan ikänsä sallimissa rajoissa. Varusmiespalvelus alkoi 10. tammikuuta 1935 erillisessä pioneerikomppaniassa Terijoen Kellomäellä. Ami kotiutui 350 vuorokauden jälkeen täysin palvelleena autonkuljettajana. Talvisodan alkaessa hänet sijoitettiin 3. rajakomppaniaan. Rajakomppaniat, joita oli Kannaksella yhteensä 7, kuuluivat hämämästä nimestään huolimatta puolustusvoimiin ja olivat niin sanottuja suojajoukkoja. 3. rajakomppania kuului Muolaan ryhmään. Talvisodan suojajoukkotaisteluvaiheen jälkeen Muolaan ryhmä alistettiin eversti Eino Koskenniemen 11. divisioonalle. Ami toimi talvisodan aikana taistelulähettinä. Puolustusvoimat siirtyi talvisodan jälkeen rauhanajan organisaatioon ja päämajasta tuli puolustusvoimien pääesikunta syyskuussa 1940. Kannaksen tiedustelusta vastannut Viipurin alatoimisto, eli U2V, muutti Lahteen, Rautjärvelle ja Lappeenrantaan. Sen päällikkö Toivo Salokorpi sai siirron Jaros Vitoseen, eli Baltiandeskille, ja uudeksi päälliköksi tuli kapteeni Johannes Vehniäinen. Vehniäinen oli iältään vanhempi ja hiukan jäyhä mies, ja niinpä hän pyysi Kustaa Loukolaa etsimään uusia miehiä alatoimiston palvelukseen. Ei Saksan jääkärissä aikoinaan palvellut isä Loukolakaan paljoa nuorempi ollut, mutta hän oli toiminut Raudun suojeluskunnan paikallispäällikkönä ja hoitanut vakoilijoiden lähettämistä Raudusta Neuvosto-Venäjälle jo ennen sotia. Niinpä hän tunsi hyvin alueen nuorukaiset. Ami puolestaan oli kuulunut naapurikunnan eli Kivennavan suojeluskuntaan jo vuodesta 1931. Ja juuri rajakuntien hyväkuntoiset suojeluskuntataustaiset miehet olivat kysyttyjä sotilastiedustelun palvelukseen. 2 Loukolan ensimmäistä valintaa olivat Arvo Mörö ja Ilmari Tolvanen. Näin alkoi Amin ura ylijohdon tiedustelijana. Ami teki välirauhan aikana yhteensä 8 matkaa Kannakselle, josta ensimmäiset 2 peräjälkeen jo elokuussa 1940. Matkoista 5 on tarkasti tiedossa ja ne hän teki 2 Ilmari Tolvasen kanssa. Heidän agenttikoodinsa olivat T26 ja T27. Tehtävien ohessa annettiin myös täydennyskoulutusta ja niinpä Mörö sai erikoiskoulutuksen tiedustelijaksi tammi-helmikuussa 1941 Lahden Ahtialassa sekä 3 viikon kurssilla koulutuksen radiosähköttäjäksi Lappeenrannassa toukokuussa 1941. Ami kävi myös laskuvarjohyppykurssin Luonatierellä huhtikuussa 1941. Täällä hänelle sattui paha laskuvarjon vajaatoiminta, kun lapikkaiden kärki sotkeutui punoksiin ja mies oli jonkin aikaa tulossa kohti maata kylki edellä. Ami sai kuitenkin vapautettua jalan punoksista ennen maahantuloa. Mörön ensimmäinen jatkosodan partiomatka alkoi 2 miehen partiolla heti liikekannallepanon julistamisen jälkeen 17. kesäkuuta 1941. Hän teki partiotoverinsa kanssa 8 vuorokauden matkan Viipurin eteläpuolelle ja viestitti radiolla havainnot joukkojen sijoituksista. Tiedustelijamme joutuivat laukausten vaihtoon venäläisten vartiomisten kanssa Huumalassa, mutta eksyttivät heidät jäljiltään. Yleisesti Amin ritarimatkana on pidetty 23.7.–23.8.1941 välisenä aikana tehtyä 31 vuorokautta kestänyttä reissua. Tämä matka oli kaiken kaikkiaan hieno osoitus ylijohtomme ammattitaidosta kaikilla tasoilla.
Päämajassa ymmärrettiin tehostaa tiedustelua Kannakselle suuntautuvan hyökkäyksen edellä lähettämällä sinne Tolvasen, Paukkusen, Auvisen, Mörön ja Kuopan partiot. Noin monen partion yhtäaikainen johtaminen, niiden lähettämien sanomien käsittely, uusien tehtävien määrittäminen ja ennen kaikkea materiaalitäydennysten toimittaminen oli osasto Vehniäisen johdolta huippusuoritus. Vehniäiseltä oli myös innovatiivinen ratkaisu laittaa Kuopan ja Mörön partiot yhdessä rajan yli, jonka jälkeen ne hajantuvat omiin tehtäviin. Tähän vaikutti tietysti Myran ikkunan sulkeutuminen ja tiedostettu riski siitä, että rajan läheisyydessä oli iso todennäköisyys törmätä vihollisen valvontaan. Sitä varten oli nyt käytössä riittävästi tulivoimaa. Kaikki meni kuitenkin hyvin ja rajan ylitys onnistui partiokaksilta salassa. Mörön partio teki selvää jälkeä. Se suisti junia 9 paikassa ja lähetti matkan aikana 32 sanomaa, josta pääosa sisälsi hyökkäyksemme kannalta olennaista vihollistietoa. Partio kulki vihollisen selustassa ilman tappioita yli 500 kilometriä, käyden kauimmillaan 120 kilometrin päässä valtion rajasta. Kun mietitään Kannaksen pienipiirteistä maastoa tiheine tieverkkoineen ja siellä olleiden joukkojen määrää, tämä oli aivan uskomaton suoritus. Tälläkin matkalla Ami oli sekä partiojohtaja että radisti. Osasto Vehniäinen siirtyi Laatokan pohjoispuolelle Kannaksen hyökkäysvaiheen päätyttyä. Mörö johti syyskuun puolivälissä kaukopartiota, joka tunkeutui ensimmäisenä Syvärin eteläpuolelle lähettäen tietoa teistä, joukoista, varustelutöistä, väestöstä ja sen mielialasta. Matkalta palattaessa tuotiin mukana 2 vankia. Kaikkiaan Ami teki jatkosodassa 11 kaukopartiomatkaa. Mörö kävi aliupseerikoulun kevätkesällä 1944 ja siirtyi sen jälkeen joukkuejohtajaksi Jalkaväen koulutuskeskus 32 ja 28. Aselevon alkaessa 7.9.1944 hänet komennettiin upseerikoulun kurssille numero 60, joka pidettiin poikkeuksellisesti Santahaminassa. Kun sotilastiedustelu valmistautui heti sodan jälkeen siihen, että Neuvostoliitto miehittäisi maan, tarvittiin Amin osaamista taas. Erillinen pataljoona 4 valmistautui sissitoimintaan osana isompaa suunnitelmaa. Siihen liittyen perustettiin majuri Hannes Vehniäisen johdolla yhteensä 5 kuljetusalan ja 3 sähkö- kautta radioalan peiteyritystä. Koska Möröllä oli ollut kuljetusalan yritys jo Kivennavalla ja Ami perusti sellaisen Ouluun, sotilastiedustelu hyödynsi tätä. Hannes Vehniäinen tuli osakkaaksi linja-autoyritykseen. Toisin kuin puhtaasti peitetarkoituksessa perustetut yritykset, jotka tuottivat tappiota ja menivät nurin jo 1950-luvulle tultaessa, A-Mörö Oy oli kannattava. Hannes Vehniäisen kuoltua vuonna 1970 Mörön perhe osti hänen osakkeensa ja näin liike saatiin kokonaan perheen haltuun. Amilla oli kiinteä suhde puolustusvoimiin ja maanpuolustukseen kuolemaansa saakka. Hän kävi viimeisen kerran kertausharjoituksessa niinkin myöhään kuin 1965 sekä kävi myös alueellisen maanpuolustuskurssin vuonna 1971. Ami ylennettiin kapteeniksi vuonna 1974. Arvo Mörö kuoli 25. päivä syyskuuta 1980. Hänet on haudattu Ouluun Intiön hautausmaalle. Mannerheim-ristin ritari, yliluutnantti Paavo Suorannan muistoa kunnioittaen, laskuvarjojääkäri Kilta.
Mannerheim-ristin ritari ja rauhanturvaaja Paavo Suorannan muistoa kunnioittain kriisinhallintaveteraanien moottoripyöräkerho Vaitterit MCC. Vasteen! Päin! Lepoon! Paavo Lauri Matias Suoranta, Mannerheim-ristin ritari numero 88, päivämäärällä 31.8.1942. Paavo Suoranta syntyi 10. päivä joulukuuta 1917 Karstulassa ja kuoli 4. päivä marraskuuta 2002 Pellossa. Partion johtaja, radisti Paavo Pate Suoranta oli tiedusteluoperaattori jo silloin, kun tätä termiä ei vielä ollut käytössä. Hän oli eräs eniten vuosina 1940–1945 partiomatkoja tehnyt sotilas. Partiomatkojen lukumäärä oli yhteensä 26, josta 7 suoritettiin välirauhan aikana, 17 jatkosodan aikana ja 2 Lapin sodan aikana. Näiden lisäksi hän todennäköisesti kävi muutamalla reissulla myös sotien jälkeen. Paavo Suoranta toimi tiedustelu- ja sissitehtävissä jo talvisodassa, mutta varsinaisesti hänen partiomiesuransa alkoi välirauhan aikana. Tällöin hän osallistui 7 rajan taakse suuntautuneeseen salaiseen tiedustelutehtävään. Ne toteutettiin 2 miehen partioissa siviiliasussa. Hänen tuomansa tiedot neuvostoliittolaisten varusteluista, joukkojen sijoituksesta, niiden siirroista ja liikenteestä olivat tulevan sodan kannalta erittäin arvokkaita. Jatkosodassa Paavo Suoranta osallistui päämajan alaisen kaukopartio-osasto Vehniäisen, myöhemmin 1 kautta erillinen pataljona 4, mukana kaikkiaan 17 partioretkellä, joilla hän toimi radistina ja partion johtajana. Hänet nimitettiin Mannerheimin ristin ritariksi numero 88 vuonna 1942. Nimittämisen perusteista suurin osa liittyi todennäköisesti välirauhan ajan partiointiin. Sodan jälkeen Paavo Suoranta osallistui asekätkentään ja niin kutsuttuun Stella Polaris-operaatioon. Näissä molemmissa hänen tehtävänsä liittyivät päämajan tiedustelun kaluston kätkemiseen ja kuljettamiseen neuvostomiehityksen varalta turvaan Ruotsiin. Suorannan ura jatkui myöhemmin peitetehtävien suojassa partiotiedusteluvalmiuden ylläpitäjänä ja myöhemmin myös itärajan taakse suunnatun salaisen partiotoiminnan järjestelijänä. Tätä työtä hän teki myös Yhdysvaltojen ja Norjan laskuun. Hän oli mukana Suomen ensimmäisessä YK-rauhanturvaoperaatiossa Suezilla 1956. Tuolloinkin hänen tehtävänsä liittyi sotilastiedusteluun. Paavon poikkeuksellisen monipuolinen tiedusteluura kesti kunnioitettavat 20 vuotta, sisältäen sodan ja rauhanajan tiedustelua, sen valmistelua ja järjestelyä, vastatiedustelua, kriisinhallintaa sekä kansainvälistä yhteistoimintaa. Siviiliammatiltaan Paavo oli metsäteknikko ja varsinkin alkuvuosikymmeninä hänen siviilitöihinsäkin liittyi usein tiedustelu. Kuohun Pilkkeen ja Savon puuliike-osakeyhtiön toimitusjohtajana hän sotien jälkeen paitsi pyöritti puutavara- ja kuljetusyrityksiä, myös piti yllä valtion enemmän tai vähemmän tukemia tiedustelun peiteyrityksiä mahdollisen neuvostomiehityksen varalla. Paavo Suoranta yleni reservin yliluutnantiksi ilman reserviupseerikoulu. Kanta-aliupseerikurssin hän toki oli käynyt vuosina 1943–1944. Paavo Suorannan luonteesta ja kyvykkyydestä kertoo hänen ritariksi nimittämiskirjansa. Lainaus alkaa. Kersantti Suoranta on kunnostautunut sekä talvi- että käynnissä olevan sodan aikana kaukopartiotehtävissä. Hän on tehnyt 20 retkeä oleillen vihollisen selän takana yhteensä 3 kuukautta. Oleilu tarkoittaa tässä tapauksessa junien suistamista, vihollisosastojen ja pesäkkeiden tuhoamista
ja erittäin arvokkaiden tietojen hankkimista vihollisen liikkeistä ja ryhmityksistä. Kersantti Suoranta onkin tarkka ja luotettava havainnoitsija ja valpas sekä nopea välttäessään uhkaavia vihollisia. Erittäin sitkeänä ja kestävänä on hän monasti auttanut väsyneitä tovereitaan näiden taakkoja kantaen ja latuja aukoen. Henkisesti erikoisen virkeänä ja leikkisänä on kersantti Suoranta ollut partioiden mieliajan alan ylläpitäjänä ja rohkeudessaan esikuvana toisille. Huomio kiinnittyy sanoihin valpas, tarkka, nopea reagoimaan, sitkeä, kestävä, henkisesti erikoisen virkeä, leikkisä ja rohkea. Aikalaisarvioiden mukaan nuo sanat eivät olleet liioittelu. Pentti H. Tikkanen haastatteli aikanaan suuren joukon erillinen pataljona 4 veteraaneja kysyen, pelkäsivätkö he kaukopartiossa. Vain yksi haastateltava mies vastasi hänelle, ettei hän oikeastaan voinut pelätä. Se mies oli Paavo Suoranta. Partiotoveri Muisto Lassilan mukaan Paavo oli tosiaan rohkea, jopa uhkarohkea. Silmiin pistävää Muisto Lassilan mukaan oli se, että Suoranta aina säilytti toimintakykynsä ja pystyi hyvinkin yllättäviin reaktioihin. Aktiivisuudestaan ja liikkuvaisuudestaan huolimatta Paavo oli myös rakastava perheen isä. Elämän myötä ja vastamäissä hän kantoi huolta 5-lapsisesta perheestään ja vaimostaan Liisasta. Paavo Suoranta kuoli 4. marraskuuta 2002. Hänet on haudattu Pellon hautausmaalle.